Oikein mukavaa ja aurinkoista perjantai-aamupäivää. Tähän se kello muuten on. Taitaa olla 9:30. 9:30. Kyllä vain. Rupesin katsoa, että on ne noi skaalaukset suurin piirtein nyt niin kuin kuuluukin. Joo, tässä pieni taas kopaasu. Katsotaan, kuinka tässä käy. Täällä on tämmönen kisaakin meneillään. Sijoitukseni ei kyllä tällä hetkellä ainakaan kovin tuota kärkipäätä tavoittele, hivele 2884. Ja tämmöisillä implosioneilla niin se ei kyllä paranekaan. Nyt. Nyt karkantuuni. Reactoons. Vähän täytyy petrata. Eikä ihan niin vähänkään. No, jospa se tästä vielä piristyisi tämä meininki. Kyllä te mukaan pääsette sitten. Vai tuleeko videolle otsikoksi? Nyt kävi näin. Vol. Jotakin todella isoa. Noni. Ei minnekään. Ja sieltä totta kai luhistuminen olisi ollut tulossa, mutta sitähän me emme luonnollisestikaan saaneet. Minäpäs hörppäsen tässä, kuulkaapas. Coca-Cola Zero Sugar Vanilja. Tää on hyvää myös, mutta tämä lime, niin se on kans. Se on todella hyvää myös. Myös. Ai. On se. On. Tietenkin, jos tässä nyt tulee videon otsikoksi, nyt kävi näin, niin ehkäpä se on ihan jo niin kuin odotettavaakin. Kyllä on pelit kyllä höllineet siihen malliin viime aikoina. Et. Se on välillä ihan hyväkin pikkusen täyttää näitä masinoita. Ja niinhän sen kuuluu mennäkin. Välillä näistä voittaa. Välillä voittaa hyvin, välillä voittaa tosi hyvin, välillä voittaa erittäin hyvin ja isosti. Ja sitten välillä näin myös häviää. Ja näin niitten, siis mun mielestä, ja näin se pitääkin olla. Varmaan muidenkin mielestä. Toki löytyy ihmisiä varmaan, jotka haluais koko ajan vaan voittaa, mutta ei se vaan niin mene. Oma mielipiteeni on kyllä, että kyllä näin täytyy hävitäkin välillä. Näin ne hommat vaan rullaa eteenpäin. Mutta näitten spinnien jälkeen pitäisköhän käydä muun P100 vähän gubasemassa. Sepä suottaisi ollakin ihan varten otettava vaihtoehto. Onhan mulla muuten on nautus päällä. Sieltäpä tullut sitten muutos. Pikku punaisia, kiitos. No saattiin tonne. Mut ei saa tuota luhaaria valitettavasti. Saatiin tää huono. Kolme. Siihen muutamat perkulekki jaksas kaivaa ton. Ei tietenkin, siihen jää. Teasing is real, guys. Ei konneksionia tullut. Konneksionationia ei tullut. Tämmöisillä epävakkoilla ei kyllä
mahdottoman korkealle mennä. Skore-taulukossa. Muutamat tarkistuskiekat. Nyt kun olis tähän. Siis silloin kun mä aloittelin pelailemaan 2017, on näitä tullut pyöriteltyä varmaan joku 6 vuotta ainakin. Niin silloin alussa Reaktunsikin, niin siinä siis oikeesti tuli semmosia, että melkein koko tämän niin kuin läpimittaisia tämmösiä pötkylöitä. Niin sehän rullasi niin kuin kerralla kaikki nämä ihan loppuun asti. Siinä ei paljon tarvinnut jänskättää, että tulloko sieltä boneri vai eikä tule. Sen ties ihan sata varmasti, että kyllä se sieltä luikahtaa pi. Mutta nyt myö luikahettaan kuulkapa muun P100 kimppuun. Siitä noin. Ja mennään 40 sentillä. Saa tälle videolle nyt jonkun verran edes mittaa. Sikäli mikäli. Niin sitä olin sanomassa, että sikäli mikäli tämä deposiitti on semmonen los imeskely depo. Mutta katsotaan sitä. Siinä on vähän niinku ehkä aineksen tynkkää bonukseen. Ai. Joo. No kyllä kai tää nyt varmaan bonus ehkä on. Kyllä mä luulisin. Mutta ei oo kyllä noi kerroin. 6. Tämä nyt on varmasti aina pois sulettu. Tää on kyllä semmonen skämmi, että oksat pois. Taitanpa staari. Mä oon tästäkin saanut nimittäin ihan oikeesti semmosia suht koht kovia bonaareita. Toi ei riitä retriggeriin. Siellä ois ylhäällä keskellä ja pam, sieltä juuri näin. Retriggeri ja heti 20 vähän päälle. Ja siellä... Ai. Miksi et lauo oikeaan paikkaan? No, kertoimet nousee, hyvä. Siihen täällä ois ollut järkkään tuonne 2 jostain. No ja sieltä, kattokaa. Pujaa! Nuin! Ja ei kun retriggeriä. Oliko staari? Staariko oli tämä nyt se juttu? Se ei riitä. Kertoimia. Älä nyt hyydy tähän vielä. Voi perho näin, siihen se hyyty. No, pelimerkkejä. No, nyt ei olisi paikkoja ollut siellä. Ei olisi ollut, en mä olisi halunnutkaan. Kahdella eri puolella. Voi. Ja eihän sen jaksa. Miksi? Siinä oli... Ai. Tossa olisi äsken ollut kyllä aika nami paikka. Ei riitä, unfortunately, mutta ihan ok, kyllä. Ihan ok, ja pikkusen päästiin, kattokaapa. 639 on jo.
vähän päästi ylöspäin pistetaulukossa. Ja videolle taas mittaa vähän enemmän. Se on aloitussaldo tuplattu, eli viikonlopun pelit on taas meneillään. Eli otetaanpa sille Coca-Cola No Sugar, anteeksi, Zero Sugar Vanilja Hörpyt. Noin. Ja. Sitten 60 senttiä hunttiin asti tarkastuskiekat. Miettikää tässäkin pelissä niin 15 000 kertaa panos. 9000 euroa 60 sentin panoksella. Joo. Tossa kun olisi äsken, siinä oli nimittäin paikat, niin kuin näette, niin molemmilla puolilla oliko se toiseksi viimeinen spinni. Siinä kun olisi rytkäyttänyt jompaan kumpaan, niin olisi tullut re-triggeri ja kaikkea muuta mukavaa. Oi. Sepä olisi maistunut, mutta ihan ok. Ihan ok, bonaari toi oli. Ja sieltä päästään kokeilemaan uudelleen bonusta. Tai ei bonusta, mutta yritetään saada bonus. Miukka. Hetkinen, tosta noin, siitä lähtee vielä noin. Tuolta lähtee nuo rouvat, wildit. No, tää näyttää nyt ehkä, mutta ei trollata, eikä jinksata, eikä mitään. Rouvia kun ois tullu. Ei, tää ei oo. Ei vaan riitä. Ei. Näistä kun ois tullu rouviks ois vaihtanut. Big win saattiin, mutta bonus tää ei oo. Pikkusen piti trollata teitäkin. Ja nyt on jo paremmat kertoimet kuin äsken. Viikonloppupelit. Mutta, otetaanko nyt love? Se on tietenkin kyllä trolli. No, kokeillaan. Lauta se trouviks heti. Viikonloppupelit. Kattokaa. Viikonloppupelit. Onko muun P100? Tällä kertaa se, mikä on liekeissä. Mutta ei jinksata. Vai joko jinksasin? Taisin jinksata. Lautasista rouvat. Ei. Miksi mä menin jinksaamaan tähän homman nyt? Siihenhän se hyytyi. Voi kalai sinua. Olisit ollut hiljaa. Almost 100x. I'll take it. Ei riitä. Retriggeriin. Ei. Vähän yli 100x. Vieläkö mennään maaliin? Ei mennä. Ei sinne maaliin, minnekin meidän olisi pitänyt päästä. Ei. Harmi. Katsokaa. Mikä se tuli sieltä? Viimeisellä spinnillä päästiin sinne, minnekä meidän kuuluikin. Ja katsokaa kertoimia 24. Ui, tähdet nämä rouvia. Ei. Nyt on chanssia, kuulkaas. Ihan megalomaaniseen pommiin. Älä trollaa. Nyt yksi fulllaini, rouva. Ei tämmöstä. Ei. Voi rähmä. Siihen se jäi. Ois niinku kerronta taas muille jakaa, mutta... Oh!
kyllä huomaa, että on taas kerran viikonloppupeli. Olemme nelinkertaistaneet starttibalansen. Eikä tässä kovin pitkään pelattu. Paljonko olisi mennyt? 15 minuuttia. Jotain semmoista. Moon Princess Satanen. Kyllä, kyllä. Karka oli pikkusen niin kuin aamu-uninen, mutta täällä on kaunis nainen pirtsakalla tuulella, sanotaanko näin. Ja tarkistuspinnit. Siitähän tämä lähti. Tarkistuskiekat. Ja täälläkin on noustu. 174 on jo. Ui. Oho. Mutta tuota. Mikähän se olisi sitten tämän jälkeen seuraava peli? Seuraava game. No, kyllä mä uskon, että sieltä peli löytyy meille. Ei nämä, nämä ei kyllä kesken lopu. Se on ihan varma homma, että kesken nämä pelit ei lopu. Kyllä sieltä joku peli aina löytyy. Mutta näinpä, kuulkaas, Moon Princess 100 nelinkertaisti meidän alkubalansen saldon. Katsotaanhan, mikä olisi seuraava peli. Sittenpäs kuulkaas, kokeillaan Rich Wild and the Tomb of Madness. Tämmöstä peliä. Palikohan tässä on toi maksimivoitto? Kerrotaanko sitä tässä näin? Ei varmaan. That is not dead which can eternal lie. And with ui, eons, nyt on liian pelottavaa skipata. Ja. Itse asiassa niin, eihän sitä mitään järkeä pelata kovin isoilla betseillä, kun tässä on toi X-määräinen voitot niin kuin suuremmat. Olikohan tässä Coca-Cola Zero Vanillassa nyt tätä mitä tässä piti olla vai jotakin muuta. Eli tässä merkitsee niin kuin se, kuka saa suurimman X-määräisen voiton. Ei se, kuka saa suurimman euromääräisen voiton. Niin se nyt on sama pelata 50 sentillä sitten. Vaikka balanse olisi pelata suuremmallakin. Laitetaan 50 kiekkaa. 50 kiarrosta. Joo, hei, odottakaapa hetki, niin minä kävasin tuossa jääkaapilla hakemassa chili. Suolakurkkuja. Ihan paljaalteen. Aivan helkutin hyvin. PRB. Jahas, mitäs täällä tapahtuu? Täällä on jo 7 euron voitto tulossa. 8-9 euroa. Okei. Entäpäs nyt, mitä tapahtuu? Ei tee tapahtua mitään. Ahaa, meillekin tuli bonus. 11 euroa voittoa ja bonaari. Onks tää bonus? Ilmeisesti. Mutta sitä ennen. Sitä ennen pidämme pienen Kalen perjantai-aamupäivän ASMR
suolakurkun merkeissä ja parissa. Noniin, se siitä. Sitten lähdetään Tome of Madness-bonuksen kimppuun. Mistä se tuolta on? Ja tämähän meille maksaa sitten niin paljon, että tulee kärkipaikka. Kärkipaikka täällä näin. Tai saattaa olla, että ehkä nyt ei kumminkään niin paljon maksa, mutta... Kyllä sen vaan huomaa taas, että on persianttai-pelit. Persianttai-pelit on meneillään. On siellä jo 17 jörpelöä. Tätä on tullut kyllä vähän vähemmän pelattu, en oikein tiedä, että... Mitä tässä nyt pitäisi tulla minnekin? Mut. Jospa toi 20 kimppuis edes. No vähän ylikin. Pikkusen ylikin. 21,45 €. Eihän sillä nyt ihan kärkipaikkaa, piikkipaikkaa saatu, mutta ainakin tälleen visuaalisesti ihan megalomaaninen pommi. Kyllä vain. Taitaa vielä 10 spinneroista ja sitten vaihdetaan peliä. Ja minä hörppään vähän seroa. Seroa. Vanilja sellaista. 2000 kertaa betsi. Tossahan toi olikin. Joo. Kyllä. Eli 1000 jörbelöä on sitten 50 sentin panoksella. Tästä pelistä maksimivoitto. Tarkistuskiekat. Moon B100:ssa ne kannatti. Ainakin... Mikä on maksimipanos? 100 betsejä. All rigged. All rigged. Toi tuli kyllä nyt. No niin. Sitten katsotaan, mikä on seuraava peli. Pikku hetkinen. Hetkonen. Nitropolis 2. Ja jos mä en nyt ihan... mahdottoman väärin muista, niin vai oliko se siinä perus Nitropolis, se ihan se ykkönen, niin 60 000 kertaa panos on maksimivoitto. 60 000 kertaa betsi. Että ihan semmoista niin sanotusti kuhtalaista chanssia voittaa hyvin. €60,000 €36,000 tällä petsillä. Jeps. Jeps. Aika kovat meiningit on kyllä, jos
semmosen mällykäisen iskeepi. Se tarvii kyllä varmaan sen superbonuksen, eikä sitä perus tätä. Tämähän on se perusponaari nyt. Ei kun hetkinen, onks tää se? No kumminkin, siis se on se perusbonaari. Niin sillä nyt ei tietenkään voi sitä maksimijuttua saada, mutta se täytyy olla semmonen superbonus. Eiköhän sekään nyt tietenkään tae ole, että se nyt automaattisesti on se maksimi, mutta varmaan sillä superbonaarilla yleensä joka kerran saa kyllä aika hyvät voitot anyway. Näin se männö. Tuota. Minäpä kuulkaas hoidan tässä yhden puhelun tällä minun puheelimelläni. Ja tehdäänpä näin. Mä laitan tähän vähän enemmän näitä kiekkoja, niin kerkeen hoitaa ton puhelun. Puhelun. Tuolta pistetään näin. Jotenka. Nauttikaa te Nitropolis 2 pelin maagisista ja mahtavista voitoista. Minä alan soittamaan tässä yhden puhelun. Hetkinen pienoinen.
No niin, ja sitten, eli kun hommelit jatkuu. Täälläpä ei olekaan tainnut mitään ihan maagista tapahtua. Mutta jospa se siitä vielä kärvähtää. Se oli todellakin, olikohan se tämä Nitropolis 2 vai sitten se Nitropolis ihan se ykkönen. Niin 60 000 kertaa panos on maksimivoitto. Semmonen kun jysähtäis, niin mä veikkaan, että tämä voisi vähän parantua, tämä sijoitus. Ehkä. Paljon mahdollista. Kiva olisi nyt ainakin ihan se perusponari saada yksi. Superbonuskin kyllä käy. Tämä onko se tää se superbonusmerkki? En muista nyt. Kyllä, kyllä. Joo, sitten on noita. Tuli vielä tuosta jääkaappireissusta mieleen, niin siellä on... Joo, no siellä on nyt paljon muutakin, mutta semmoinen mainitsemisen arvoinen, niin noita... Odottakaapas, minäpä käyn hakemassa. Tai siis katsomassa. En hakemassa, mutta katsomassa. Mitä ne nyt oikein on? Ne nakit. Hetkonen pienoinen. Nämä on kuulkaa sellaisia kuin Savo-Karjalan lihaa, cheddar jalapeno nakki. On muuten hyviä. Aivan törkeän hyviä. Lihapitoisuus 83. Suosittelen Savo-Karjalan lihaa, cheddar jalapeno nakki. Nakit. Tässä on 6 kappaletta. Viivons. Ja sitten totta kai myöskin Kalaneuvos Premium Graavilohi filesiivuja ja kaikkea muuta mukavaa. Mut noi on noi nakit niin todella hyviä. Pitäisköhän meidän vaihtaa peliä, kuulkaapas. Mikäs se olisi? Ois sitten seuraava peli. Pitäisikö se vielä käydä kuitenkin kattelemassa, onko siellä Reaktuunsin puolellakin herätty jo tähän persian tai aamupäivään, vai vieläkö siellä ollaan torkkumassa? Tietenkään eihän tämäkään nyt ole ihan sukkana vienyt, että ei sinällään niin kuin mitään hätkee tässäkään pelissä ole. No, antaa näitten spinnien mennä ja katsotaan sitten, että mikä on Tiljanne Toljanderi. Se olisi kiva saada nyt se, vaikka se perusbonuskin. Päästäs vähän jännittämään. Jänskäämään. Kyllä me tehdään nyt kuulkaa semmonen peliliike, että noin 180 näin ja
lähdetään katsoa, että olisiko se ystävämme, toverimme, kolmisilmäinen mutteri siellä hereillä. Noin. 60 senttiä, pikaspinnit pois ja ei kun menoks. Kyllä siellä nyt ainakin jo vähän ehkä semmoista alkaa ruveta pienen pientä. Joo, kyllä. No. Nyt vaan täytyy ruveta sitten toimittamaan sitä herkkua. Eikä pelkästään pyöritellä suuta. Mutta tehdään kuulkaa semmonen juttu, että nämä kiekat antaa mennä tähän React Toonsiin. Ja sen jälkeen pistetään pelit kiinni. Minä lähden päivän askarepaskareiden kimppuun eka tämän videon tässä. Pakkailen ja näin nikkäästi. Niin. Siitäpä ne sitten alkkapi hommelit etenemään. Toivottavasti tuplapinkkien säästämänä. Mulla on muistaakseni, jos nyt en ihan älyttömän paljoa väärin muista, niin on ehkä kerran tai kaksi käynyt silleesti. Saman päivän aikana on tullut niin kuin kaksi kertaa tuplapinkit. Ainakin yhden kerran on silleen käynyt, se on ihan varma. Sen mä muistan ihan, mutta voi olla, että on kaksikin kertaa. Että ei se niin kuin mahdottomuus ole ollenkaan. Olisi tässä nyt voinut niin kuin käydä myös silleesti, että se 50 olisi sujahtanut tuonne syövereihin. Et ihan ok hommelit. Muun P100. Siinä. Oi. Siinä oli kyllä mukavaa tekemisen meininkiä. Karka on nyt puolestaan vähän väsyneenä. Täytyyhän sen karkankin välillä sitten lepiä ottaa. Jakelee iloista mieltä ja massia ympäri ämpäri aina yleensä, niin kyllähän se on ymmärrettävää. Joo, mutta hei, minä toivotan kaikille äärimmäisen mukavaa aurinkoista, kivaa, iloista viikonloppua. Muun prinsessa 100 oli aika liekeissä. Karga on nytten vielä toistaiseksi unten mailla, mutta katsokaa vaan, niin iltaa kohden ja yötä kohden ja viikonloppua kohden täälläkin alkaa ruveta tapahtumaan maagisia juttuja. Niin. Todellakin kaikille mukavaa, iloista, aurinkoista, kivaa viikonloppua. Ja ketkä pelailette, mahtavia, suuria voittoja, hienoja kotiutuksia, super megalomaanisia bonareita. Ja näin päin pois. Kyllähän näissä niinku mahdollisuudet on voittaa ihan törkeitä. Esimerkiksi sanotaan nyt toi Nitropolis 2, 60 000 €. Sitten San Quintini. Toki siinä täytyy ostaa se bonus. Ja se maksaa 2 000 € panos. Eli 20 sentilläkin niin se maksaa 400 €. Mutta
chanssit on voittaa 150 000 x panos. Eli tota, onko se niin kuin hetkinen, 30 tonnia 20 sentillä, niin 30 000 €. Sillä 400 ostolla niin 30 donaa on chanssit voittaa, niin on, näissä peleissä on kyllä ne potentiaalit aivan käsittämättömiä. Kerranhan sitä elettä. Let's go. Nyt sormet risti, että ees puolet. Ees puolet. Edes puolet. Kaksi hunttia, jos tulee tappio, niin sen minä vielä kestän. Puolet ees takaisin. Nyt jyrise. Jyrise. Jyrise ja kärise. Come on. Come on. Kun se oikeesti jännittää. Hyi, spinnejä on tosi vähän, 11. Puolet takaisin, niin I am happy. Puolet takaisin, niin sillä on, tää on ihan ok. Olen sinut tämän oston kanssa, jos puolet tulee takaisin. Tässähän niitä kerrettoimia, eikös niin? Kerrettoimia. Kerrettoimia, kiitos. Show me the money. Kerrettoimia ja sitten niitä, mitä ne on, ne leikkurit yhdet. Onko ne just näitä? Eikös nämä on niitä? Katkojia, leikkureita, mitä nämä on? Mutta tosissaan, jos puolet tulee, että puolet tulee takki ja puolet, niin puolet, niin olen ihan ok tämän jutun kanssa. Ja onneksi tämä ei niinku nolla bonaari ole. Ehkä jotakin tulee nyt kuitenkin. Jotakin edes. On silti jo melkein niin kuin satainen tullut jo, ei oo enää kuin 3 hunttia. Annahan nyt joku kunnon kärvähys siihen, come on. Ei kun ne pitäis tonne päätyy asti saa. Päätyyn. Leikkureita näkyy, mutta riittääkö tämä leikkaus? Ei taida riittää. Huhhuh, kun 30 tonnia nyt käsäs tullut, niin voisi sanoa, että joo peli joo. Päästäänkö puolet ja puolet? Let's hope. Let's hope.
Tyhjä kiekka. Hyi. Nyt sitten kaksi viimeistä ihan ultimaattisia, aivan käsittämättömiä pommeja. Hyvällä tuurilla saattaa päästä siihen, että on niinku puolet tuli takki. No niin. Ja nyt. Bujaa! Leikkureita ja kaikkea herkkua. Anna mennä. Saa toimittaa. Rullati rullaa. Ei. Ei. Ei tajuta päästä puoleen edes. Viimeinen spinni. No niin, nyt tee jotakin järkevää. Ei tajuta tehdä. No, olihan tää nyt ihan ok varmaankin. Tai en usko, että mitään ihan älyttömän maagista kuitenkaan. Katsotaan. No niin, kyllä. Tää otetaan. Nyt se on ostettu. Huhhuh. Ei ollut paha tappio. 85 €44. Menikö oikein? En tiedä. Jotakin semmoista. Huhhui. Kylläpä meinas hiki tulla ihan. Ja tässä karkassakin React Toonsissa, niin tällä panoksella eihän tästä nyt kovin montaa päivää taida olla, kun mullekin luikahti 900 € rapiat, elikkä näin. Ja moneen netkohan nämä oli nämä tuplapinkit, mitkä mullekin tuli. Kyllä niitä on kuulkaas paljon tullut noita tuplapinkkiä ja peruspinkit sitten vieläkin enemmän. Mut jees, tämmöset pelit tällä kertaa, niin ei tämän ihmeempiä. Peli onnea kaikille ja palataanpa seuraavan videon merkeissä sitten uudelleen. Morjentes!